Sahtin voimakkuus määräytyy sen mukaan, paljonko mallasmäärästä pienettä otetaan. Kerrotaan, että sahti tulee sitä parempaa, mitä kauempana kaivosta sitä tehdään, ja mitä heikelöisempiä ovat veden rannat. Koska joka sahtilla on oma mestarinsa, kuten Niina sanoo, ovat mielipiteet kovasti erilaisia. Hänen määränsä on 50 litraa 20 mallasta. Pienten jäähdyttyä sopivaksi lisätään siihen hiili. Nykyisin kaupasta ostettua, mutta ennen kotona viljeltyä oikeata sahtihiilua. Sopivan hiileässä kestää käyminen 4 päivää, mutta lämpimällä riittää paljon. Näin saadaan miesten sahti. Jos tehdään naisten sahti,